Terve taas kaikille ja tänään olisi taas sellainen video, että mä kertoisin vähän enemmän mitä mä pelaan lähiaikoina ja mitä mä en oo pelannut. Mä en oo vähän aikaa tehnyt videoita eikä huvittanut. Nyt taas alkaa, kun koulutkin alkaa. Mä rupean pelaamaan Minea, sit mä rupean pelaamaan jotain Steam-pelejä. Esimerkiksi, tai sitten jotain nettipelejä. Tosi mun ääni aika huono, koska mä heräsin 6 tai 10 minuuttia sitten, niin mä tuun pelaamaan Minea ja jotain Steam-pelejä ja sitten jotain nettipakkoja. Niin sellaisia. Että sitten kun saapuu, koulut alkaa, niin sen jälkeen alkaa paljon videoita. Ja kiitos, että katsoitte ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos koskaan ei ole tullut pitkä aikaa mitään muita videoita, niin tilatkaa kanavaa, jos tykkäsitte ja tykätkää kanavaa ja tykkäsitte. Ja jos te tykkäsitte videosta, niin tykätkää sitä. Jos te ette tykkännyt videosta, niin tykätkää videosta. Niin. Seuraavaan videoon asti. Moi moi! Moi.